No niin, morjesta murmelit, se olisi TF-Karekin täällä ja tänään olisi pitkästä aikaa Fiat-projektia. Eli tänään nyt katsellaan vielä sitä koneen irrotusta ja sitten huomenna, nyt on 8 jälkeen kello, niin sitten huomenna tunkattaan tämä ylös ja löysitellään noita jarruja. Saataisiin tänne talliin sitten veettyä valaametillaa. Juu. Vetästäänpä tuo konepelli tuossa nyt alas aina. Mikä on tämä? Joku tuommoinen pelli. Noin tuosta alas. Katsellaan. Ei ole sentään syliteri turustunut. Kauheasti ainakaan. Joo. Niin startti pitää irrotella. Mä en tiedä onko se vielä yhdellä kiinni tuolta ja sitten vaihdelaatikko vissiin vielä tuosta irrottaa. Ja sitten tuolla pohjassa pitäisi olla vielä joku levy. Tuolla on muuten hylsy. Näkyykö siellä? Mutta joo. Irrotetaan tuosta aina tuo startti. Mä en tiedä onko se monella vielä kiinni. En yhtään tiedä. Saisiko sitä katsottua? Sen ei pitäisi olla enää kiinni. En tiedä, onko se tuolta mukaan. Onkohan se vielä tuosta kiinni? Missä se on tuolla? Jos se on tuosta vielä kiinni, se on vähän paska homma. Niin no. Irrotettapa kuitenkin. Joo, minä pääsen tuosta nyt irrottelen. Tarkenna. Noniin. Sepä oli niin tiukalla, että ei sitä irti kyllä saanutkaan. Minä en tiedä mitä tälle oikein tekisi, että kun nyt ei ole tunkkeen, minä ei jaksa sitten mennä hakemaan kaikkea tuolta. Mitä tälle nyt sitten tekisi? Minä en tiedä, mistä tuo startti voi olla vielä kiinni vai onko se mistä. Suottapa ollakin vielä. Jos lähi kiinni. Niin no tuossa on aina hei. Niin se on tuosta kiinni. Ja tuossa on hei vaihdelaatikon pultti, niin irrotetaanpa ne siitä. No niin. Siinä on se meidän startti. Nakkasin sen tuonne peräkonttiin. Tästäkin periaatteessa vois koettaa tuota koneetta pyörittää, että tuohon lyöpi. Jotkut. Joo, kokeilepa itse asiassa semmoista kikkaa. On se niin tiukassa jumissa, että ei se siitä irtoa. Tuo pitää muista starttilettakin. Siinä näköjään tommonen ainakaan häviä. No minkään nyt. Noin, nyt on kattois suorassa. Joo. Eli käs. Jos nyt ottaisin
tuo ruuvin tuosta. Ruuvin, eikä se ihan pultti ole. Nyt nyt. No minä koitan tuota irrotella, niin mä laitan pausille. Nyt pelottaa. Katkesiko? Please ei katkenut. Ei katkenut. Yes. Nyt mä oon iloinen. Kauhea napsaus kävi. Nytpä se ei sitten siitä. Ei mahtanut katketa. Nyt se olisi irri. Ihme puhtaan näköinen on. Ihme puhtaan näköinen. Kuitenkin on. Konepelin täällä konttaillaan. Se nyt ei paljon haittaa, jos vähän rötyy se konepelti on. Onko 10? Onko 10? Tää on 11. Ei ollut hyvä. I don't know. Joo, katsellaan. Mä en mietin tässä, että mitä seuraavaksi tekisi. Katsellaan. No niin, uusi päivä, uudet kujeet. Rupes eilen sateleen vettä ja muutenkaan mä siinä ennen mitään tehnytkään. Sitten jäi se kuvaaminen kokonaan. No mutta nyt on uusi päivä. Nyt tänään voitais tunkata se Fiatti ilmaan. Siinä on kolmijalka. Niin tunkattaa se Fiatti ilmaan ja herkistellään niitä jarruja ja katsotaan myös se vauhtipyörän suojapelti sieltä pois, kun Facebookissa sanoo, että se pitää siitä irrottaa, että lähtee koneen sitten vaihelaatikosta irti. Laittaan tätä tallisukkaa. Tunkki vielä. Mulla on zoomikki kun on täällä. Jeestä, miten täällä nyt? No joo, minäpä jatkan kuvaamista se kohdalla sillä Fiatilla on. Että minä kuitenkaan saa kuvattua, kun työnnän tuota kottikärryä. No niin, nyt taas tässä Fiatti ylös tunkkaamassa. Ai jumalauta. Tuota niin, siitä pohjapeilistä, niin aletapa kurkimaan. Eli öljypohjan vauhtipyörän puolessa päädyssä. Voiko se olla tuossa? Eihän se voi olla se. Voiko se? Onko se se? No niin, no minäpä lopetan tähän, niin mäpä jatkaa tuota kaihtimista. Mäpä ilmoittelen sitten, jos löytyy. No niin, nyt on kuvaaminen jäänyt taas vähän kesken, mutta sain irti tuon pultin tai mutterin. Niin nythän tää lähti katokaa irtoamaan tässä. Siellä on pohjalla vielä yksi mutteri, se on se ton vauhtipyörän tuo suojelevy. Niin irrotetaan se siitä ja jos se nyt sitten lähtisi irti jopa. Elikkä siis se on... Oi kun zoomaa. Siis ihan löysi se tässä. No se on tossa tää levy mikä näkyy nyt, niin se on se. Eli siellä on vielä tuolla ylempänä 1. Niin sitten se sais irti, niin jos sen koneen sitten sais nostettua pois. Ai että. No mutta mä nyt irrotan ton sieltä, niin mäpä sitten laitan taas Williamin pyörimään ja katsotaan miten käy. No niin, nyt on sitten taas vähän jatkoa. Että mutta sieltä on se vauhtipyörän suojapelti irti, niin tänään muutterit irti, niin nythän tää kone näyttää jo irtoavan tuosta laatikosta, mutta ei se maha sitä mahtua, kuule poosat tulemaan. Tuolla on tuommoinen. Tuo yli pitäisi saada. Ja täällä on tuo verran tilaa. Ihan vähäisen. Ei se maha mahtua tulemaan silleen, että en tiedä, pitääkö tässä nuo vetarit ruveta irrottelemaan vai
mitä tässä oikein tekee. Minäpä tässä mietin niin näin. Joo, nyt on koneetta tämän verran saatu raolleen. Ja me saatiin selville, että eihän se edes mahu ilman vaihelaatikkoa tulemaan tältä ulos. Että se tarvis niinku sentin 2. Tarvis olla enemmän tilaa tuonne päin. Mutta nyt pitää sitten vaihelaatikosta irrottaa nuo vetaarit ja onko tuonne jarrutehostin, jos se sitten siitä irtoaisi. Mutta joo, minäpä irrottelen tässä renkkaata irrottelen. Eikä selälle. Jarruja en saanut löysättyä, ne on niin tiukassa. Mutta joo, minäpä rupean tässä vetaareita irrottelemaan. Tuolla on se poltti. Täällä on motteri. Montahan niitä on, en tiedä, nähdään sitten joskus. Joo, yllätys taas jää kuvaaminen kesken, mutta nyt on tämmönen homma, että se on kone irti. Siinä on vähän jumia, että ei mennä pyöreä, että tuolla nokka-akselissa näytti vähän ruostetta olevan. Niin. Se on mahtanut vähän jää jumiin. En tiedä, täällä näkyy tämmöisiä pikku jälkeä täällä nokka-akselissa, mutta jospa se ei paljon haittaa. En tiedä, käytänkö auki tätä koneetta, kun ei ole momenttia avointa, mutta jospa se tästä vielä löysen jäisi. Mutta joo, katsotaan mitä huomenna kuvata. Laitanko vaihelaatikon, haenko sieltä vai onko se video tässä sitten. Mutta jos on video tässä, niin tykätkää videosta ja tilatkaa kanavaa. Niin, eipä siinä muuta. Moro!